tämän kanavan seuraajat. Nyt tämä hallitus on alkamassa näin elokuun alussa. Koko elokuusin varmaan käytetään, niin valmistellaan huolellisesti tätä tiedonantoa yhdenvertaisuuden, tasa-arvon ja syrjimättömyyden edistämisestä. Ja siellä kuullaan yli sataa asiantuntijaa, eli järjestöistä ja muualta. Eli tarkoitus on tehdä varsin perusteellista työtä. On ilman muuta selvää, että tämä hallituksella varmasti on parhaat edellytykset näitä kysymyksiä pohtia ja tutkia, koska näillä oppositiolla, tällä vihervasemmistolla, on vain yksi agenda, ja se on se, että ne haluavat edistää omaa agendaansa tätä kulttuurivallankumousta. Jotenka tarvitaan tasapainoisempi lähestymistapa näihinkin asioihin. Ja nehän ei. Siellä on esimerkiksi miesten tasa-arvo. Miehet on syrjäytetty monessa tasa-arvoasiassa, ettei heitä edes kuunnella. Monet miehet sanoo, että esimerkiksi tässä lapsiasiassa, eli kun tulee avioero, niin he ovat aika huonossa asemassa, koska se on se, Ensimmäinen vanhempi tai se varsinainen vanhempi on yleensä sitten se äiti lähes kaikissa tapauksissa ja se tarkoittaa sitä, että silloin sillä äidillä on etu. Hän voi esimerkiksi ottaa sen lapsen ja muuttaa kauemmaksi, jolloin lapsen biologisen isän on vaikea tulla sitä lasta edes tapaamaan. Ja monenlaista muuta. Ja koko tämä, so, tämä sosiaalijärjestelmä, tämä, joka näitäkin asioita käsittelee, niin, niin kyllähän se on naisten miehittämä. Ja Yleisesti puhutaan siitä, että se on aika yksipuolisesti naisen etua ajamassa, tai äidin etua, kun pitäisi ajaa molempien etuja. Tietysti silloin, kun ollaan avioeros tilanteessa, niin tilannehan on todellisuudessa huono. Sitä Suomessa ei saa sanoa, että avioerot on huonoja asioita. Ja nyt meidän media kampanjoi siitä, Ilta-Sanomat, ilta -sanomat, iltalehdet, Helsingin Sanomat, muu media, että avioero on jotenkin aivan ihana asia. Että parhaina kavereina erota ja jatketaan onnellisina. Sitten vaan oikeudessa tavataan. Eli yleensä nämä asiat ei mene näin. Ja nämä uusioperheet, niistä ei uskalleta käsitelläkään kuinkaan paljon, kun todellisuus on, että uusioperheet, eivät yleensä ole kovin onnellinen ratkaisu. Poikkeuksia on yleensä ne ongelmat, jotka siihen ensimmäiseen avioeroon johtivat tai parisuhteen katkeamiseen. Ne saamat ongelmat seuraa niihin seuraaviin avioliittoihin tai parisuhteisiin. Kysymys on siitä, että pitäisi käsitellä niitä asioita, jotka näitä ongelmia aiheuttavat. Ja jokaisen pitäisi yrittää korjata niitä seikkoja, jotka ajaa karille näissä ihmissuhteissa. Vain sillä tavalla päästäisiin eteenpäin. Nyt kun kumpikin, kun tulee uusi suhde, niin kumpikin vähättelee vanhan suhteen ongelmia. Se on nyt sen takiahan se esitetään, että meillä oli aivan ihana suhde ja erottiin niin parhaina ystävinä ja rakastetaan toisiamme ylitse kaikkien rajojen. No jos näin olisi, niin eihän semmoista avioeroa tai parisuhteen katkaisua missään normaali tilanteessa tehtäisiin. Mutta nyt on tämmöinen juttu, että esitetään, että tuota, muka näin olisi, että kaikki on hienosti. Ja sillä markkinoidaan sitä, että kukaan ei pohtisi, koska pyritään siihen, että se aika, että pääsee sinkkumarkkinoille ä, edust edustamaan ja saa uusia ihmissuhteita, niin se pyritään tekemään mahdollisimman lyhyeksi. Ja, ja sillä lailla, että ei tule huono omaa tuntoa, siis kaikki rakennetaan sillä, että mitä tahansa teet, niin ei mikään ole väärin. Tai ainakin se on hyvin monimutkaista, mikä olisi väärin. Ja kaikki tällaiset, kun ennenhän siis avio erotilanteessakin tutkittiin, kuka oli niin sanotusti syyllinen osapuoli, jos se oli selkeä, niin syyllinen osapuoli ei esimerkiksi saanut sitten tuota, siinä erossa käytännössä juuri mitään tai se riippuu tietysti oikeudenpäätöksestä. Mutta eikö se ole aika väärin, että joku ensinnäkin pettää, vaikka joku, joka, jos ei avioehtoakaan ole tehty, ja joku toinen, jolla ei ole edes mitään omaisuutta, joka ei hankikaan sitä niin, niin tuota, pettää tätä varakkaampaa osapuolta, joka on ehkä myös mies, esimerkiksi mies, voi olla myöskin nainen, joka on tehnyt valtavasti töitä saadakseen tuota sitten myöskin omaisuutta aikaan ja elättääkseen perheensä, niin joutuu sekä petoksen uhriksi, eli vaimo tai puoliso pettää ja sitten vielä puolisosaa puolet kaikesta omaisuudesta ikään kuin palkintona. Sehän vaan innostaa pettämään. Sen takia jokaisen järkevän ihmisen kannattaa nykyaikana ottaa muuten ja tehdä se avioehto. Se on ainut, joka edes jollain lailla takaa oikeudenmukaisuutta, mutta sekin on monimutkainen asia. Ja joka tapauksessa, että milloinkaan tuleeko siinäkään kaikki oikeus ja kohtuus, koska oikeus voi määrätä sitten sen lisäksi jotain omaisuutta tai korvattavaa, koska Suomen oikeuslaitos on vähän hyvinkin epämääräinen. Eri oikeusasteet voi tehdä hyvinkin erilaisia tuomioita. Ja mulle on vakuuttanut aika monikin lakimies, että he on siirtyneet oikeuden laki oikeusasioista ihan muihin töihin. Niitä nyt Suomessa kyllä on lakimiehillä muitakin töitä kuin oikeusasteissa olla niin asianajana, joko syyttäjänä tai puolustajana, niin sen takia, että kun se oikeusjärjestelmä on tosiaan, että ne tuomiot voi vaihdella, ja kun se on kuitenkin aika esimerkiksi asianajalla aika moraalitonta, että hän joutuu puolustamaan henkilöä, joka ilman muuta on syyllinen, joka on toistuvasti, siis on ammattirikollinen esimerkiksi, niin nämä on tämmöisiä oman tunnon, vaivoja monille ihmisille, ja he on sitten tehneet sen johtopäätöksiin tyydyn muihin, ei tämmöisiin suoraisiin rikos, te, rikosoikeudellisiin tehtäviin. Mutta joka tapauksessa, niin se oleellinen asia oli, on, on se, että tämmöiset tasa-arvo ja muut kysymykset, niitä käsitellään tasa-arvoisesti. En mä usko, että meillä on mitään voi luottaa, jos olisi esimerkiksi työryhmä, jonka tämä edellinen hallitus olisi laittanut, eipä se muuten laittanut, näistä tasa-arvoisuudesta ja yhdenvertaisuudesta ja muusta, niin että siitä tulisi mitenkään tasapuolista ja monipuolista raporttia. Ja nyt meillä on selvittämättä kokonaan tämä hyvä siskojärjestelmä, joka on Suomen kattava, joka tähtää siihen, että nämä feministinaiset saavat kaikki, merkittävät johtopaikat Suomessa ja sitä vyörytetään nyt joka puolella, niin se on minusta se on, on aivan väärää toimintaa. Onko se jopa rikollista toimintaa? Joka tapauksessa se on toimintaa, jolla niin kuin sovitusti junaillaan yhdellä ominaisuudella sillä, että on nainen ja feministi niin korkeille paikoille. Ei sitten pidä ihmetellä, että meillä on paljon feministi naisia korkealla paikoilla. Eli tämä on hyvin suunnitelmallista toimintaa ja se tapahtuu näiden peitejärjestöjen alla. Niin kyllä siinäkin olisi varsin tutkimista ihan varmaan, vaikka poliisi tutkisi sitä asiaa. Mielenkiintoistahan se olisi, mutta ei ainakaan toistaiseksi kukaan tee asialle yhtään mitään. Mutta voisiko tämä uusi hallitus ottaa tämmöisenkin homman hoitaakseen, että se niin kuin pyrki selvittämään, tuota, kuinka pitkälle tämmöinen korruptio on levinnyt ja, ja, kuinka paljon virkoja esimerkiksi tällä tavalla junailla. Pitää muistaa, että poliittiset virkanimityksetkin itse asiassa on laittomia ja ne on tavallaan rikoksia, niin kyllä kai nyt silloin tämmöinen sukupuoleen perustuva yksipuolinen sovittu systeemi, niin ei sekään voi olla oikein. No, katsotaan mitä sieltä e, tuota toimikunnasta ja komiteasta sitten, minkä hallitus on perustanut, niin minkälaista materiaalia, tietoa sieltä sitten tulee. Se on kuitenkin aika mielenkiintoista. Jos haluatte minun kanssa pohtia näitäkin asioita, niin älkääpä sepäröikä. Hyvin helppoa. Tilaatte vaan kanavan, joka ei maksa edes mitään, ja peukutetaan yhdessä. Kiitos. Hei hei.